keskustan sanoma on se, että me halutaan turvata lähipalvelut ja ne parhaiten turvataan sillä, että meillä on yhteistyötä kuntien välillä ja se, että raskaat palvelut hoidetaan maakuntatasolla. Se on se tae, jotta jokaisessa kolkassa tässä maassa, jokaisessa kolkassa tässä kunnissa, tämän maakunnan kunnissa voidaan palvelut säilyttää. Se on päivänselvä. Yhteistyö on se ratkaiseva asia, ei rajat. Ja siksi keskusta haluaa tehdä uudistuksia palvelutuotantoon eikä rakenteisiin, vaan palvelutuotantoon. Rakenteet seuraa sen jälkeen, kun palvelutuotanto on. Se kannattaa poliisien palveluiden vähentämistä. Se on kannattanut näitä, mitä tiemäärärahoissa tapahtuu Etelä-Savon osalta, eli kaikkea sitä, mitä meiltä on viety pois. Sitten täällä puhutaan, että me pidetään maakunnan puolta. Kysymys kuuluu, minkä maakunnan puolta? Ja vastaus ei ainakaan Etelässä. Ja tämä on niinku semmoinen asia, millä ajetaan kaksilla rattailla ja sitä keskusta ei voi vaan hyväksyä. Siihen kertoo, mitä ne on. Sehän tarkoittaa sitä, että jos ylhäältä päin määrätään, täällä passivoidutaan ja se, että palvelut karkaa yhä kauemmas.